Tänään mä opetan, miten voi tehdä tommosen hyvän asian. Lego Popin. Joo, ja Lego Popin ton laatikon. Ei mitään. Ja sitten mä opetan tommosen Lego Popin, mihin voi laittaa miekat, mutta hän ei tykkää miekoista. Joo. Ekana sä laitat tämmösen tänne. Sä tarvit tämmöstä, missä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tai monta tommoista pientä palaa. Sitten sä tarvit 4 tämmöstä palaa. Niin kuin pientä, että tästä nyt yksi blokki pienempi. Sitten sä tarvit tämmöstä yhden tämmösen, missä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 3. Joo, 6 oma. Sitten sä tarvit tämmösen. Ja yhden tämmösen. No, normikin voi olla. Ja tämmösen pienen. Niin. Noin. Ja tämmösen, mikä käy niinku luukku auki. Joo. Ekana sä laitat tänne, missä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Ja tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sitten sä otat yhden tämmösen tänne. Ja kato. Tänne sitten tulee tää. Näin. Ja kato. Tänne tulee tämmönen. Ja tänne sitten tulee tää. Näin. Joo. Ja mä lupaan, että tästä joskus voi tulla vähän miekkoja pois, mutta ei säätää. Te kyllä löydätte ne. Sitten sä laitat tämmösen. Ja vielä yhden. Ja vielä yksi. Näin. Ja näin. Näin. Sitten tänne tulee tämmönen. Näin. Tässä tarvii tulla siis tämmönen. Sitten sä otat yhden tämmösen, toisen, kolmosen ja laitat sen näin päälle. Sitten sä laitat sen tänne. Tai sä otat sitten tämmösen ja laitat sen vaan kiinni. Näin. Ja katsokaa aina, että tää on tästä kiinni. Kato, näin. Aina kiinni. Tai jos ette halua, että tästä tulisi nämä miekat pois, te voitte ottaa nämä pois ja tän laittaa tänne. Ai, kiva. Ja tästä voi tulla, mutta ei se hätää. Ei siitä tule hirveästi. Kato, ei tästä pysty tulla. Kato, mä otan yhden miekan nyt. Yhden miekkaa. Ei se nyt pysty no kato, se jää tänne kiinni vaan. Niin. Ja sitten te otatte tänne tän ja laitatte tänne kiinni näin. Ja toisella puolella ei. Ja jos on tässä vaikeuksia noin paljon niitä miekkoja, sit sä voit tästä vaan ottaa sen pois. Sen takia en mä laittanut sinnekään. Nyt mä otan kaikki oman miekat. Ei mulla noin vähän miekkoja on, mutta joo. Nyt mä laitan nää tänne ja joo. Tämmönen. Nyt ne mahtuu hyvin. Ja tänne voit laittaa katon päälle ja sit se pysyy vaan ja siinä on aika hyvä miekat. Että ei siitä mene pois niitä miekkoja. Niin. Tommonen. Niin. Ja sä voit vaikka tänne myös laittaa niin kun vaikka tämmösen, että ei tästä sit pakene tai juokse pois. En mä nyt osaa sanoa, ei vitsi. Ja joo, että sä vaan sitten laitat nyt niin kun että oho, siitä tuleekin pois jo. Okei, laitetaan kiinni. Joo, en mä nyt löytänyt muita, mutta joskus mä etin ja laitan ne, mutta tämmönen. Ja sitten sä laitat ne miekat takas sinne. Näin jotenkin. Sitten voitte vaan laittaa katon päälle. Niin. Näin. Ja ei oo hätää vaikka, jos teillä on katto. Joo. Että sitten laitetaan tää tänne takas. Joo, näin. Ja että teillä on se katto. Hui, kamera tulee pois. Oota. Näin. Sitten että katto olisi täällä päällä. Näin. No ei oo tossa. Ei se vaan mahu. Mutta joo, jos ei katso niinku hyvin, että ei tästä kyllä tule niitä pois. Ja on katto vaikka näin. Nyt laitetaan tänne katto kiinni. Ei tästä voi tulla mitään pois. Ja sitten tommonen hyvä. Näin. Joo, näin. En näyttänyt kameraa. Ja sitten tästä vaan otatte ne pois ja laitatte takas. Taas. Joo, tommonen. Noin. Ja sitä on aika vaikea nyt oho, ei se nyt mennä. Ei halua mennä.
Mut joo, tää voit aina ottaa tän katon täältä pois jotenkin ja otetta tän ja näin. Ja tulee hyvin pois ja